jokainen ihan kurkoäijä on opetellut kaikki ulkojäillä. Komposittimadon ei vastustajat tuu tippuu. Meikälotti aina taklampuu tikkuu. Mokkeen patent vaan on muovia. Ei silloinkaan käytetty me munasuojaa. Käynyt ei sääleks maalivahtia. Rapsan oli hanska ja kilpi oli pahvia. Siellä oli jopa jalassa Kanadi enit. Ulkoilmassa on aina hyvät pelit, jolla oli päässä hieno VM. Kädet toimii niinku nykyään VR. Lopulta isot pojat otti Messin peli. Luistin kulki kun Mark Messieri. Rotskuna Arlan Kesso ja Ermani tulti ulos. Tänään en mene halli. Jos jengi saatiin, niin pelit pysty aloittaa. Kankolotta ei muuramenta palokkaan. Silloin ei ollut salkkarata, ei ollut serranoa. Vaikka tossu palon takaa saatiin me Vellamoon. Ulos.